Joo, tosiaan se on Orkoksi 2 täällä. Tänään mä olin törmännyt tällaiseen YouTube-kanavaan nimeltään Cream Kitty, kai se lausutaan tolleen, mä en ihan tiedä. Niin siltä tuli sitten liveekin, niin mä puhuin sen kanssa siellä livessä. Ja mä kysyin sitten, että saanko piirtää sen tyypin, mikä sen kuvakkeessa on, niin mä sitten piirsin sen. Niin, näin. Niin joo, tosiaan, jos et ole vielä tilannut, niin tilatkaa sitten tosiaan tämä kanava Cream Kitty. Ihan. Sori, mä en ole niinkään hyvä enkus vieläkään. Niin että joo, mä en yhtään tiennyt, minkä väriset housut sillä kuuluisi olla. Niin että toivottavasti tykkäät Cream Kitty tästä meinaa. Mä en ole mitenkään hyvä piirtäjä, niin jos sä sitten tykkäisit tästä, mä en ole varma, mutta jos sä tykkäät tästä, niin voit sanoa sen. Mutta joo, se oli Arvoiksi 12 täällä. Moi! Ja muistakaa tilata. Tuossa on nimi valmiiksi. Muistakaa tilata.